Elikkä, jos ette tiedä tästä Pro-hotellista mitään, niin kattokaa tää video. Täällä on tiedettä. Täällä on kaikenlaisia, esim. Tämmönen digitti. Jos mä painan tosta, niin se menee silleen kummasti alas. Tää vähän lagaa. Elikkä, tää on aika hieno kans. Elikkä katsotaanpa, jos täällä olisi Halloweenissa jotakin. Tässä on lumottu voodoo. Tai sitten tässä olisi vähän erilainen. Tälle ostetaan, jos ette ole tiennyt. Elikkä tossa on tavaravalikko, jos ette ole tiennyt. Tässä on tämmönen portti. Ostan tällaisen, kun mulla on tuolari itselläkin. Sitten varmaan ostaa tuollaisen, kun vois vähän sisustaa. Elikkä tässä on tämmöstä kultamankaa. Tässä on tämmönen hieno piano, johon voi laittaa tällaiset niinku valot päälle. Mennään tänne pomokamoihin. Jos ostaa vaikka tällaisen maapallon. Minuutin päästä. Joo. Täällä on pääsiäinen. Jos sä klikkaat tätä, niin kato mikä sieltä tulee. Pikku tipu. Elikkä tässä on kaikkea tällaisia plastotavaroita. Jos sä klikkaat näin, niin sä voit sitten vaihtaa tätä väriä. Täällä on menossa tuolari. Tai no ei oikeastaan ihan vielä, mutta kuitenkin. Lisää tuoleja. No, ja sitten täällä on country. Tää on tällainen teleportti, piknik-teleportti. Kun sinne menee, niin sitten tulee eri paikasta, jos et ole tiennyt, että semmonen on teleportti. Voisi ostaa tällaisen hienon portin, maalaisportin. Sitten täällä on teleportit kans. Tässä on vähän enemmän. Tää on tommonen.